No terve! Nytpä istunkin tässä näin, tämmöisellä istuimella. Ja paikkana on täällä tuommoinen niin kuin Vaasa. Tää oli kauhean pitkä jotenkin, tää Original Sokos Hotel Royal Vaasa. Elikkä nyt ollaan tämmöisessä ikään kuin, niin kuin kuninkaallisessa. Täällä on joku tämmönen We Love Our Forest. Kuvittele itsesi metsä, joo bla bla bla, liikaa tekstiä tässä näin. Mutta tosiaan tämmönen royal paikka nyt täällä ja tää voisi kuvitella, että tää on sitten kauhean tämmöstä kuninkaallista ja royalistista, mutta ei tää nyt oikeastaan kyllä niin varsinaisesti. Tästä nyt vähän voi jotakin yrittää näyttää sinulle, että täällä nyt on, siellä lukee seinällä tuo sama We Love Our Forest, en tiedä mihin tämä liittyy, tuossa tuo tarina ehkä on, ehkä se siitä selvii, mutta siinä on joo sängyt tuossa ja pöytä ja peili ja eteisestä on tultu sisälle ja kylppäri ei viitti edes mennä näyttämään, kun siellä vähän kolisee se oven kahvakin hyvä, ettei jää käteistä tai mitään muuta vastaavaa, niin istun nyt ihan tässä näin sitten vaan ja täytän tässä oikeastaan itseäni vähän niin kuin huomista aamulenkkiä varten, että joku syy lähtee liikkeelle, niin testissä, testissä video, valiojäätelöitten, näkyykö se, kun siellä niin kovasti toi valaistus on nyt tommonen vähän pöljä, siinä se nyt on, porkkana kakku. En ole maistanut, joten nyt maistetaan. Kylläkin sitä kuule, tulee semmonen porkkanakakkumainen maku suuhun, ihan yllättäen. Laktoositonta vaniljakermajäätelöä, porkkanakakun makuista kastiketta 10%, kanelikeksin paloja 5%. Siinä on siis toisin sanoen ilmeisesti ehkä niinku jo 15% melkein porkkanakakkua joukossa. Pitääkö ihan vähän vilauttaa maisemiakin? Ei nyt ole kauhean rojalistiset nekään. Siellä menee katu. Siellä kadulla minä äsken kävelin ja kävin City Marketista ostamassa tämän jäätelötörpön. Ja nyt sitten istun tässä näin jäätelötörppöä nautiskelemassa tai sen sisällöstä lähinnä. Tässähän tämä meneekin loppuilta mukavasti, kun tässä nyt on tämmöinen puolen kilon, puolen litran, miten tämä nyt ikinä määritelläänkään, 580 millilitraa, 281 grammaa. Hymyä. Kestää. Noin. Lähes puoli litraa hymyä on minulla nyt tässä näin. Joten tämän parissa tässä sitten jatkuu oikein mukavasti, mutta ei siinä mitään, palataan.